Oikein hyvää aamupäivää kaikille. Olen siis Niina Knaape THL:n sote-arviointiyksiköstä ja olen aloittanut siellä työt toukokuun alussa. Mutta toki täytyy heti saman hengenvetoon todeta, että THL on tuttu jo pidemmältä ajalta siinä mielessä, että olen tullut THL:n toiseen edeltäjälaitokseen eli Stakesin vuonna 2000. Ja näiden vuosien aikana niitä päävastuita ovat olleet muun muassa sosiaali- ja terveydenhuollon menojen kansallinen raportointi ja siihen liittyvät kansainväliset tehtävät ja monet muut kehittämishankkeet, joissa olen ollut mukana ja vetämässä. Ja jälkimmäisiin liittyen ehkä haluaisin mainita erityisesti Sotkanet Indikaattoripankin, joka julkistettiin maaliskuussa 2005. No, tästä on kulunut jo aikamoisen paljon aikaa ja Sotkanetin ulkoasu on muuttunut sen jälkeen jonkin verran ja näin päin pois. Tietosisältö on täydennyt huomattavasti niistä ajoista, mikä on positiivinen asia. Mutta ennen kaikkea ilahduttaa se, että Sotkanet on saavuttanut laajan käyttäjäkunnan. Ja oikeastaan jo sen rakentamisvaiheessa tämä oli STM:n silloisen kansliapäällikön Kari Välimäen suuri visio. Ja voidaan sanoa, että se on toteutunut ja Sotkanet on hyvin vahvasti myöskin tänä päivänä mukana tässä meidän arviointityössä ja siitä vielä jatkojalostettuina erilaisia muita verkkopalveluja. Mutta nyt tässä tämän päivän puheenvuoroni liittyy siis sote-arviointiin. Ja kuten tuossa edellä tuli jo esille, niin pidän kaksi puheenvuoroa nyt peräkkäin. Eli aloitan siitä, miten THL arvioi maakuntien kykyä järjestää palveluja laissa määritellyllä tavalla. Ja oikeastaan olen rakentanut esityksen niin, että tämä palvelee hyvin pitkälle myöskin sitä HYTE-osuutta. Mutta haluan siitä sanoa joillakin sanoilla myöskin vielä muutamia erityisiä asioita, miten se on huomioitu tässä kokonaisuudessa. Ja kuten tuossa otsikossakin viitattiin, mikä on sitten se laki, niin laki sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämisestä on koko meidän sote-arvioinnin toiminnan perusta. Siellä on erityisesti kaksi pykälää, jotka ovat teille varmasti tulleet jo monille eilisen päivän aikana ja muista yhteyksistä tutuiksi. Palvelujen saatavuuden ja rahoituksen riittävyyden arviointi. Eli näissä pykälissä on nyt neljä keskeistä toimijaa, kuten tästä näkyy, ne maakunnat, aluehallintovirasto, Terveyden ja hyvinvoinnin laitos ja sitten STM. Jokaisella on oma roolinsa ja maakunnan tehtävänä on tämän lakiluonnoksen mukaan laatia vuosittain raportti alueen palvelujen saatavuudesta ja talouden tilasta. Ja aluehallintovirasto sitten puolestaan laatii raportin maakuntien palvelujen yhdenvertaisesta saatavuudesta. Ja THL sitten analysoi ja kokoaa nämä maakuntien ja aluehallintoviraston raportit ja antaa siitä sitten sosiaali- ja terveysministeriölle sekä valtakunnallisen että maakunnallisen asiantuntija-arvion. Ja tämän arvion keskiössä on palvelujen saatavuus, väestön tarpeita yhdenvertaisesti peilaten ja sitten miten kustannusvaikuttavasti näitä palveluja järjestetään. Ja sitten toinen pykälä tässä, sosiaali- ja terveydenhuollon seuranta ja arviointi, jatkaa samaa teemaa, eli THL:n tehtävänä on seurata ja arvioida väestön hyvinvointia ja terveyttä sekä maakuntien järjestämää sosiaali- ja terveydenhuoltoa. STM ja maakunnathan käyvät keskinäiset neuvottelut ja näihin liittyen
niitä raportteja THL:stäkin sitten tuotetaan. Ja tärkeää tietysti on, että tämä tieto, nämä raportit ovat julkisia ja ne myöskin julkistetaan tietoverkossa. Lisäksi sitten THL:n tehtävänä on myöskin määritellä se seurannan vähimmäistietosisältö, ja olen tähän nyt lisännyt myöskin hyvinvointikertomuksen, ja tästä hetken päästä on ihan oma esitys. Katri kautta Tapani kertoo tästä vähän tarkemmin. No, mitä vasten sitten arvioidaan? Tätä tehdään, tätä arviointia siitä, miten maakunnat siis suoriutuvat sote-palvelujen järjestämisestä, arvioidaan suorituskykyä, josta seuraavassa kalvossa tulee vähän tarkemmin. Arvioidaan sote- ja maakuntalakien tarkoituspykälissä mainittuja tavoitteita vasten, valinnanvapauslainsäädännön tavoitteita vasten ja sitten ihan sisältölaista johdettuja kokonaisuuksia vasten. Meillä on sosiaalihuoltolaki ja terveydenhuoltolaki, ja siellä on erityisiä omia säädöksiään koskien esimerkiksi perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon hoitoonpääsyä, ja näille on omat määräaikansa. Vastaavasti lastensuojelupalvelutarpeen arvioinnissa on tiettyjä määräaikoja. Nämä on esimerkkejä näistä sisältölaista, ja joiden tavoitteita vasten sitten arviointia tehdään. Ja sen lisäksi olen tuohon lisännyt myöskin nämä kansalliset suositukset ja tavoitteet, esimerkiksi ikääntyneiden ja vammaisten laitoshoidon purkutavoitteet, jotka on kansallisia tavoitteita. No, sitten tässä on eräs kuvaus tästä arviointikehikosta. Tämä näyttää nyt vähän tylsälle, mutta yritän avata tätä nyt näistä eri kulmista niin, että mitä me sitten arvioidaan. Ne tehtäväalueet, joita THL arvioi, ovat hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen, erikoissairaanhoito, perusterveydenhuolto. Ja nyt tässä syksyn arviointikierroksessa, joka on itse asiassa tänä vuonna jo toinen arviointi, on uutena myöskin suun terveydenhuolto. Sitten on lasten, nuorten ja perheiden palvelut, ja mielenterveys- ja päihdepalvelut ovat tässä erillisinä, mutta niitä tarkastellaan käytännössä yhtenä kokonaisuutena. Ja sitten on työikäisten sosiaalipalvelut, vammaispalvelut, ikääntyneiden palvelut. Eli tässä on sitä runkoa, jo ne, jotka ovat ennättäneet tutustua niihin jo julkaistuihin THL:n arviointiraportteihin, niin varmasti tunnistavat tämän jaottelun. No, sitten täällä suoriutumiskykypuolella, eli ulottuvuuksia, arvioidaan palvelujen saatavuutta, miten sinne hoitoon pääsee, miten ne määräajat toteutuvat palveluissa, laatua, on asiakastyytyväisyyttä, asiakaskokemuksia mitataan, ja sitten on niin sanottuja vähän kovempia mittareita, vaikka erikoissairaanhoidosta, ja sitten asiakaslähtöisyyttä, eli miten, mikä on palvelujen saavutettavuus, erilaisia kokemuksia, miten se palveluprosessi toimii. Ja sitten yhdenvertaisuus esimerkiksi asiakasmaksujen osalta. Voidaan arvioida eri koulutusryhmien mukaan, miten asiakasmaksut vaikuttaa siihen palvelujen saantiin. Ja sitten ulottuvuutena on tietysti tämä rahoituksen riittävyys ja kustannukset. Ja arvioinnissa on nyt keskitytty syksyn osalta nimenomaan hallituksen esityksen mukaiseen maakuntajakoon. Tämähän ei kaikkien maakuntien osalta vaikuta, mutta on maakuntia, joissa näitä siirtymiä näyttäisi tulevan, ja se on hyvä huomioida, kun näitä tarkastellaan. Eli tässä nyt, kuten viittasin, THL on nyt jo
käytännössä kaksi arviointia. Toinen niistä on hyvin loppusuoralla. Talvella toteutettiin ensimmäinen niin sanottu arvioinnin simulointi, nimittäin sitä simuloinniksi, ja tätä syksyn arviointia arvioinnin harjoitukseksi, jotta ne pysyisivät mielessä, kummasta on kyse. Ja ehkä sitten, jos niitä raportteja tarkastellaan, niin silloin talven simulointiharjoituksissa kyse oli näistä sinisen värisistä raporteista. Mutta jo silloin testattiin tätä arviointiprosessia ja STM vastasi nimenomaan maakuntien sosiaali- ja terveydenhuollon ohjausta koskevasta osuudesta. Ja THL tuotti näitä neuvotteluja varten simulaatioraportit. Eli viime talvena STM kävi maakuntien kanssa neuvottelut, mutta silloin myöskin esimerkiksi VM kävi ovat neuvottelunsa. No, miten sitten on edetty sitä simuloinnista kohti arvioinnin harjoitusta? Minulta on pyydetty etukäteen, että kertoisin kohtuullisen konkreettisesti, miten tämä arviointi on mennyt. Ja oikeastaan tässä nyt on osittain sitä, mistä tämä lähti. Eli koko prosessi lähti saman tien käyntiin, kun ne edelliset raportit THL:ssä saatiin julkaistua ja valmistelu käynnistyi tosiaan kevättalvella ja pääjohtaja nimesi täällä THL:n sisällä sitten tämän vuoden loppuun asti tämmöiset tehtäväkokonaisuus ja ulottuvuusryhmien puheenjohtajat. Puhun näistä yleensä asiantuntijaryhminä. Eli meillä on erittäin laaja joukko ollut tässä työssä mukana ja nämä nimettiin silloin. Ja sitten tuolla oikeassa laidassa näkyy arviointipäälliköt. Meillähän oli simulointivaiheessa maakuntiin omat yhdyshenkilönsä, mutta nyt sitten tämän vuoden aikana on rekrytoitu talon arviointipäällikkö ja osa on talon ulkopuolelta tulleilta, osa meistä talon sisältä. Ja tässä vasemmalta puolelta Hannele Ridanpää aloitti tuossa maaliskuussa. Hän tuli tuota JIK-kuntayhtymästä ja vastaa Pohjanmaan, Satakunnan ja Varsinais-Suomen arvioinnista. Ja Eija Rintala tuli sitten, aloitti 16.4. ja tuli sosiaali- ja terveysjohtajan tehtävistä tuolta Mäntsälän Pornaisten alueelta. Ja hän vastaa Etelä-Pohjanmaan, Kanta-Hämeen ja Pirkanmaan arvioinnista. Ja sitten, jos mennään tuonne oikeaan ylälaitaan, niin pohjoisimman alueen arvioinnista vastaa Tiina Hetemaa, joka siirtyi THL:n ylilääkärin tehtävistä tämän alueen arviointipäälliköksi. Ja sitten Etelä-Pohjois-Savo, Keski-Suomi, Pohjois-Karjala, niin nämä ovat nyt olleet vastuullani vielä tämän vuoden loppuun asti. Ja nyt toki tulee muutoksia siinä mielessä, että vuoden alusta alkaen sitten siirryn eteläisen Suomen arviointipäälliköksi. Ja meillä on nyt tässä lokamarraskuun vaihteessa aloittanut Raimo Kekkonen, ja hän siirtyy nyt sitten näihin minun nykyisiin alueille, ja hän tulee tuolta Lohjan suunnalta ja on toiminut muun muassa Lohjan sairaanhoitoalueen johtajana. Kaiken kaikkiaan tässä arvioinnissa on mukana siis hyvin laaja joukko, noin 100 asiantuntijaa eri rooleilla ollut mukana. Ja ei viimeisimpänä eikä vähäisimpänä täytyy sanoa, että tiivistä yhteistyötä on tehty myöskin THL:n tietopalvelut osaston kanssa ja sote-tietopohjahankkeen kanssa, koska kaiken arvioinnin perustana on se datapohja. Sen pohjalta me sitä arviointia sitten teemme. Tässä on nyt monimutkainen ja paljon asiaa sisältävä kalvo, mutta yritän tästä nyt poimia vielä vuosikellon muodossa. Tämä vuosikello on ollut aika monessa yhteydessä esillä ja maakunnissa vierailleessa myöskin, ja jossain määrin
semmoinen ohjeellinen siinä mielessä, että esimerkiksi nämä neuvotteluaikataulut ovat sitten vähän vaikuttaneet siihen, että millä aikatauluilla ollaan maakuntien kanssakin oltu sitten tiiviimmin yhteyksissä. Mutta kaiken kaikkiaan siis tuossa kevään aikana oli valmisteluprosessi käynnissä ja määriteltiin näissä asiantuntijaryhmissä niitä indikaattoreita, joilla tätä arviointia sitten tehdään. Ja sitten oli myöskin lähtökohtana, että nämä viedään tämmöisen niin sanottuun tietoikkuna-palveluun, joka on Sotkanetistä johdettu verkkopalvelu, näytän sitä tuossa hetken päästä, jotta sekä maakunnilla että täällä THL:ssä ja STM:ssä ja kaikilla tahoilla olisi sama tietopohja, jonka pohjalta se arviointi tehdään. Ja asiantuntijaryhmillä oli erittäin vahva rooli siinä, että sieltä tuotettiin myöskin tämmöisiä alustavia arviointihavaintoja kaikkien maakuntien osalta, ja näistä sitten keskusteltiin kaikkien maakuntien edustajien kanssa. Eli nämä arviointihavainnot vietiin tämmöiseen THL ja maakuntien yhteiseen yhteistyöalustaan, jonneka sitten maakuntien yhdyshenkilöt ja heidän nimeämien ja toivomien henkilöitä saivat sitten myöskin käyttöoikeudet, että pystyy sinne suoraan kommentoimaan näitä eri osioita. Ja puhun nyt nimenomaan näistä esimerkiksi HYTE, erikoissairaanhoito. Näistä kaikista oli omat ne arviointihavaintonsa, eli oli mahdollisuus jo siinä vaiheessa vaikuttaa. Ja sen lisäksi sitten jatkettiin sitä yhteydenpitoa maakuntavierailuilla, ja sitten on ollut Skype-link-palavereita, sähköpostikeskustelua erittäin paljon, ja totta, näitä työstettiin sitten eteenpäin, ja voi sanoa, että erityisesti ensimmäisten maakuntien kanssa niin se erittäin tiivis työvaihe keskittyi tuonne keskikesään, kun valtaosa Suomea lomaili, mutta ja tämä liittyi ihan näihin neuvotteluaikatauluihin siinä mielessä, että sitten heti elokuun alussa taas jatkettiin sitä yhteydenpitoa, ja lähtökohtana oli, että se THL:n arviointiraportti oli kuukausi ennen niitä neuvotteluja käytössä sekä maakunnilla että STM:ssä ja nimenomaan sama versio. Et se oli lähtökohta. Ja nyt sitten, kun ne neuvottelut on käyty, niin hyvin pian sen jälkeen on ollut tavoitteena, että ne raportit julkistetaan. Ja sitten tällä hetkellä ollaan siinä vaiheessa, että laaditaan jo valtakunnallista raporttia. Viimeiset neuvottelut käydään huomenna. No, minkälaisia tietolähteitä arvioinnissa sitten käytettiin? Tässä on tullut paljon esille nämä indikaattoritiedot. Eli ollaan hyödynnetty THL ja muiden organisaatioiden tietovarantoja, Kelaa, Tilastokeskusta, näin päin pois. Ja sitten kaikkea sitä materiaalia, mitä maakunnista ollaan saatu. Sieltä meillä ollaan käytetty muun muassa niitä maakunnan järjestäjän käsikirjaluonnoksia. On ollut alueellisia hyvinvointikertomuksia käytössä, toimintataloussuunnitelmia. Nämä ovat vähän vaihdelleet eri maakuntien osalta, mitä on ollut saatavissa. Eli näitä on pyritty hyödyntämään. Ja sitten tähän kierroksen saatiin myöskin mukaan jo tämä valvontaviranomaisten laatimat raportit. Eli vaikka laki nyt ei ole vielä voimassa, niin myöskin siellä Valviran avien suunnalla haluttiin harjoitella tätä tulevaa prosessia, ja he työstineet nämä omat arvionsa, joita on myöskin hyödynnetty. Ja nämä on myöskin toimitettu sinne maakuntien edustajille, että on pystynyt sit sielläkin päässä arvioimaan, että mihin nämä THL:n arvioinnit
sitten viittaavat, kun puhutaan tästä valvontaviranomaisten huomioista. Sen sijaan tällä kierroksella maakuntia ei vielä tietenkään velvoitettu tuottamaan niitä raportteja, joita THL oli sitten analysoinut, että tämä on sitten sitä tulevaa, mikäli lainsäädäntö menee läpi, ja sä tuolla alussa viittasi. No, mitkä ovat sitten niiden indikaattorivalintojen periaatteita? Lähtökohtana meillä oli, että ne indikaattorit, mitä me hyödynnetään, tieto täytyy olla saatavilla kaikista maakunnista. Ja lähtökohtana oli tämä hallituksen esityksen mukainen maakuntajako, ja niin, että hyödynnetään sitä viimeisintä saatavilla olevaa tietoa 2017 tai viimeisin. Ja myöskin tärkeää oli, että ne metatiedot löytyy, missä voi tulkita, mitä se voisi tarkoittaa, ja sitten se, että mitään ihan uusia eksoottisia indikaattoreita ei lähdetty tässä testaamaan, että ne on kuitenkin pitää olla siinä mielessä koeteltuja, että jos niitä on nyt pilottina testattu muutamissa kunnissa, niin se ei vielä riitä, että me otetaan valtakunnalliseen arviointiin. Eli tässä vielä yksi kalvo näistä kuva-asioista. Eli pääosa meidän arvioinnissa käytetyistä indikaattoreista on poimittu nyt valmistelussa olevasta kansallisesta kuvaa, eli kustannusvaikuttavuusmittaristosta, ja itse asiassa tässä tämän aamupäivän olenkin tähän liittyvässä kokouksessa tuolla STM:ssä, ja nyt tuossa Hätösen Heli kiirehti vastaavasti iltapäivän kokouksen, kuva TPA:n kokouksen, eli tämä mittaristo, sitä nyt vielä hiotaan tämän vuoden loppuun, ja se elää, mutta voidaan sanoa niin, että työhän ei lopu tämän vuoden loppuun, vaan tähän tulee sellainen ylläpitoryhmä, joka sitten arvioi tätä tietosisältöä. Mutta pyritään löytämään sellainen hyvä mittaristo, joka muodostaisi sen perustan, jonka pohjalta maakuntia arvioidaan. Ja tässä on nyt se tietoikkuna, mistä mainitsin, eli tämä on nyt ollut ja on ihan julkisesti kaikkien käytettävissä. Täältä voi katsoa eri ulottuvuuksittain ja eri tehtäväkokonaisuuksittain näitä arvioinnissa käytettyjä indikaattoreita ja eri maakuntien osalta. Lähtökohtana on, että nämä tiedot näkyvät täällä tietoikkunassa viimeisimmän vuoden osalta, ja sitten toi I tuolla indikaattorin perässä viittaa siihen metatietoon, joka sitten menee sinne Sotkanet-verkkopalveluun, ja sieltä löytyy ne kuvaukset, eli ne tiedot tulee sieltä Sotkanetista tähän tietoikkunaan. Ja tässä voi sitten mennä esimerkiksi sen oman maakunnan kohdalle ja oman alueen kohdalle, klikata sitä, ja sieltä tulee sitten tämmöinen lukujen lisäksi tolppakuva, missä nähdään, että miten se oma alue asemoituu. Esimerkiksi tässä nyt olemme mennyt tuon Kainuun kohdalle. Kyse on 8-9 luokkalaisten päivittäisestä tupakoinnista, niin se Kainuu, josta olin kiinnostunut, on tuolla sinisellä värillä, ja sitten tai kursori tuolla, olen katsonut, no mikä se on sitten se matalin siellä, tämä on nyt ihan esimerkki, niin se näkyy tuolla sitten vasemmassa laidassa se arvo. Ja tästä näkyy myöskin se koko maan keskiarvo ja miltä vuodelta se tieto on. Tällä hetkellä tuolla palvelussa on semmoinen 400 indikaattoria. No sitten, jos puhutaan nyt teidän alueen näkökulmasta, niin me THL:ssä nyt tehdään nimenomaan arviointia maakuntien välisiä eroja peilaten ja suhteessa koko maahan, mutta sitten jos puhutaan esimerkiksi siitä alueellisesta hyvinvointikertomuksesta ja sitten teidän oman alueen tilanteesta, niin teitähän ilman muuta kiinnostaa, että mikä se tilanne on siellä omalla alueella. Ja tässä nyt esimerkkinä on otettu THL:n sairastusindeksi
ikävakioituna ja Keski-Suomi. Keski-Suomihan näyttäytyy tässä kartassa ihan keskivertoisena. Mutta sitten kun me mennään sinne alueen sisälle, niin kuin alueen ihmiset siellä varmasti äärimmäisen hyvin tietävät tämän asian, niin erot ovatkin erittäin suuria. Jos siellä nyt on Muuramen arvo selkeästi alle maan keskitason, niin sitten siellä pohjoisemmassa Pihtiputa, Kinnula, Kivijärvi, niin Kivijärvi on jo lähemmäs 150. Eli ne erot voivat olla kuitenkin erittäin suuria sitten siellä alueen sisällä. Eli tämä on niinku yksi tapa nopeasti visualisoiden nähdä sitä tilannetta siellä alueella. Mutta sitten pitää todeta, että tärkeä asia. Arvioinnin perustaksi me tarvitaan luotettavaa, vertailukelpoista ja kattavaa tietopohjaa. Tässä on pari lukua, joka löytyy niistä teidän maakuntien arviointiraportista. Ja esimerkiksi avosairaanhoidon lääkärin vastaanoton käyntisyyden kirjausasteissa on hyvin suuria alueellisia eroja. Siellä kärjessä on nyt Pohjois-Karjala aika isolla kaulalla ja sitten siellä toisessa päässä on Kainuu. Ja tämä on tietysti sikäli merkittävä asia, että vaikka nyt tässä parhaillaan työstetään tätä kuvamittaristoa, niin se asettaa kyllä sitten meidät siihen harkintatilanteeseen, että mitä mittareita me voidaan hyödyntää. Vaikka kuvamittareissa on erilaisia käyntejä eri käyntisuuden suhteen, mutta jos se kirjatusaste on matala, niin se on hyvin kyseenalaista käyttää niitä tietoja. Ja sitten toinen ehkä semmoinen kirjausasia, hyvinkin tuore tapaus. Voisin ottaa esimerkkinä, että jos sieltä nyt vaikka joku yliopistollisen sairaalan päivystyskäynnit ovatkin menneet konsultaatiokäynneiksi, niin tämä on semmoinen asia, että se heijastuu tietysti sen oman alueen luvussa, se vääristyy, mutta silloin kun on yliopistosairaala kyseessä, niin se herkästi keikauttaa ihan sitä koko maan keskiarvoa. Eli tämä kirjaaminen on kyllä äärimmäisen tärkeä asia ja siihen on hyvä kiinnittää huomiota ihan siis ei pelkästään tämän valtakunnallisen arvion näkökulmasta, mutta ihan sen siitäkin näkökulmasta, että mitä te pystytte siellä omilla alueellenne päättelemään näistä tiedoista. Ja tässä nyt otan ihan pari esimerkkiä siitä, että miten on sitten arvioitu yhdenvertaista saatavuutta ja tätä kustannusvaikuttavaa toteutusta. Aloitan nyt ensin näistä kustannuksista. Tässä nyt on aikamoinen häkkyrä, otettu kaksi eri maakuntaa, Uusimaa, Kainuu, jotka toki jo väestömäärällisesti eroavat erittäin paljon. Uudenmaan 1,7 miljoonaa versus sitten Kainuun noin 73-74 000 asukasta vuoden 2017 lopussa, mutta myöskin on sitten eroja siinä, että miten nämä asukaskohtaiset sote-nettokäyttökustannukset näyttäytyvät hyvin erilaiselle. Toki tässä pitää sitten miettiä, kun tarkastellaan näitä menoja suhteessa maan keskiarvon, joka on toi katkoviiva, niin näissä tämä Uusimaa helposti painottuu ja suuntaa myöskin sitä keskiarvon suuntaa, mutta kyllä tämä toisaalta kertoo myöskin ihan sitten tiettyjä tosiasioita ja tuossa nyt niin kuin Kainuun osalta nähdään, että asukaskohtaiset nettokäyttökustannukset eri tehtäväalueilla on pääosin selkeästi maan keskiarvoa korkeampia. Mutta sitten usein kuulee toivottavan ja tätä suorastaan pitäkin tehdä, eli pitää ottaa huomioon se väestön tarve.
ei voi tuijottaa pelkästään yhtä indikaattoria, vaan tarvitaan rinnalle muitakin. Ja jos me huomioidaan sitten sen alueen ikä, sukupuolirakenne, sosioekonominen asema, sairastavuus, niin tässäkin tapauksessa ne erot pienenee jo huomattavasti. Mutta toki sitten, jos katsotaan taas täällä näitä äärilaitoja Etelä-Karjalaa, Lappia, niin ei voida ihan yksioikoisesti sanoa myöskään niin, että Etelä-Karjalassa menee huippuhyvin, vaan pitää sitten miettiä, että saadaanko siellä niitä palveluja riittävästi. Eksoten suunnalla tiedän, että siellä käydään tälläkin hetkellä aika tiukkaa keskustelua tästä taloudesta. Ja palvelujen saatavuus sitten eri maakuntien alueella. Tässä nyt on yritetty aika paljonkin koota erilaisia asioita ja vähän pelkistettykin, mutta tässä nyt on lastensuojelun palvelutarpeen arviointia, erikoissairaanhoidon kiireettömän hoidon pääsy tässä lakisääteisessä määräajassa, mutta sen lisäksi sitten on tarkasteltu myöskin sitä keskimääräistä odotusaikaa, koska esimerkiksi tämän osalta tiedetään hyvin, että hoitoa odottaneista, niin se on nyt aika vakiintunut siihen 1-2% näistä hoitoa odottavista ja onkin relevanttia sen lisäksi seurata sitä, mikä on se keskimääräinen odotusaika, koska sehän kiinnostaa siellä tavallisia kansalaisia. Ja sitten perusterveydenhuollon hoitoon pääsy on yksi arvioitava alue ja sitten on tätä koettua. Se, että miten sieltä niin sanotusti hallinnollisista tiedoista meille raportoituu, niin on hyvin tärkeää huomioida, miten väestö kokee palvelujen saatavuuden. Eli tässä on myöskin sitä tarkastelua sekä sosiaali- että terveyspalvelujen osalta. Ja niin kuin tuossa totesin, niin kaikki nämä maakuntien raportit julkaistaan sitä myöten, kun neuvotteluja on käyty tuolla netissä ja tuossa on myöskin se osoite. Ja nyt ollaan syksyä etenemässä, niin värimaailma on tällä kertaa oranssi. Ja näiden raporttien lisäksi sitten meillä on nyt uutena myöskin tämmöiset pienet esittelyvideot näistä maakunnista, eli ne löytyy tuosta samalta sivustolta. No, sitten tästä HYTEstä vielä haluaisin sanoa muutaman sanan. Tähänhän pätee hyvin pitkälti tuossa, mitä edellä jo totesin, miten tämä arviointiprosessi on mennyt. Hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen asiantuntijaryhmä on ollut siis oma ryhmänsä myöskin täällä THL:ssä ja puheenjohtajana tässä on ollut meillä Anne Lounamaa ja täälläkin salissa istuu monia henkilöitä, jotka ovat olleet tässä työssä mukana hyvin aktiivisesti. Ja tässä näkyy nyt vielä sitä aikataulua, eli tämä ryhmä määritteli ne seurannan ja arvioinnin indikaattorit ensimmäisessä vaiheessa ja sitten tuotti niitä alustavia arviointihavaintoja. Ja josta ne sitten vietiin sinne yhteistyötiloihin ja voi sanoa, että nyt, että olen tuohon boldannut nämä maakuntien nimen tyhdyshenkilöt. Kun minulta on kysytty, että kenen kanssa on keskusteltu, niin voin sanoa, että nämä kokoonpanot on vaihdellut eri maakuntien välillä. Ja tässä on osassa maakunnissa ollut hyvin vahvasti teidän edustaja, HYTE-asiantuntijoita mukana ja ihan loppumetreille asti antanut äärettömän arvokkaita sisällöllisiä täydennyksiä. Ja se on ollut tosi hienoa huomata. Ja toisaalta sitten yhdyshenkilöillä on ollut myöskin sillä tavalla mahdollisuus, että hän on voinut itse, vaikka mikä se ryhmä on ollutkaan siellä alueella, niin pyytää sitten vielä
omia kommentteja niiltä henkilöiltä, jotka hän on itse arvioinut, että on tämän osion osalta relevantteja. Eli kaikkien näiden tämän keskustelun ja vuorovaikutuksen jälkeen niin tämä prosessi sitten päätyi julkaisuun ja nyt tämä on itse asiassa se pääviesti oikeastaan nyt, mitä mä haluan sanoa HYTEstä tässä arviointiraportissa. Siellä on se hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen oma lukunsa, mutta nyt pitää huomioida, että tässä kun me tehtiin tätä raporttia, niin HYTE-osioonhan liittyy paljon semmoisia asioita, jotka on myöskin osana ehkä jotain muuta ja se, että miten sitä tarkastellaan. Esimerkiksi nyt no on se hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen rakenteet, voimavarat, valmistelun tilanne, sitä kuvattiin. Mutta sitten esimerkiksi nämä elinolot, toimeentulot, työllisyys, asuminen, tämän tapaiset asiat, niin oli siellä omassa luvussaan, missä oli myöskin paljon muuta, kun kerrottiin tästä näkökulmasta. Ja tähän liittyy muun muassa nämä alla olevat ruudukot. Tässä nyt on kaksi esimerkki maakuntaa siitä, miten näitä on sitten niin kuin vielä pienillä valkoisilla palloilla asemoitu. Tässä on tarkasteltu koulutustasoa, väestön kasvua, väestön tiheyttä, sitä demografista huoltosuhdetta, työttömyyttä, vieraskielisyyttä. Ja tätä pitää nyt tulkita siis niin, että miinus ja plus, niin se ei tarkoittaa, että huono tai hyvä, vaan vähän tai paljon. Ja esimerkiksi nyt, jos tuolta Pohjois-Karjalaa katsoo, niin väestön tiheys on harva, kyse on harvan asutusta alueesta, ja sitten toisaalta työttömyys on korkealla. Eli se tulkinta tässä on hyvä muistaa. Ja sitten taas Uudenmaan osalta pallurat on hyvin eri kohdissa. Kyse on alueesta, missä väestön tiheys on suuri ja väestön kasvu on suurta, koulutustaso korkea ja näin päin pois. Ja sitten tarkasteltiin terveydentilaa, työ- ja toimintakykyä. Ja tässä nyt on kaksi kuvioa, jotka ovat mukana myöskin siellä arviointiraportissa siitä, että miten alueen asukkaat kokee jaksavansa työskennellä eläkeikään asti, ja suuria erojahan näissä on. No sitten myöskin vielä jatkan näistä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen asioista. Niitä on siellä eri palveluissa. Esimerkiksi lapset, nuoret, perheet -osiossa on HYTE-asioita. Ja sitten on nämä elintavat ja sairastavuuden riskitekijät. Nämä on nämä kaksi kuviota, myöskin ihan niitä raportista löytyviä, ja olen ottanut tähän nyt kaksi hyvin erityyppistä kuviota, miten tämä voi niin kuin erota eri alueiden välillä. Eli Satakunta, tätä pitää tulkita niin, että mitä enemmän valkoiset pallurat on tuolla ulkokehällä, niin sitä haasteellisempi tilanne on. Eli siellä on sekä ylipainon, nuorten ylipaino että aikuisten lihavuutta, esiintyvyys runsasta ja alkoholin liikakäyttöä ja päivittäistä tupakointia nuorten puolella. Eli tässä niin kuin yhdellä silmäyksellä voi asemoida, miten maakunta näyttäytyy. Ja sitten tässä Pohjois-Pohjanmaalla ollaan monilla osa-alueilla hyvin lähellä tuolla napa-aluetta, tuota vihreää aluetta. Mutta silti siellä voi olla joitakin osa-alueita, missä sitten ollaankin lähempänä ulkokehää. No sitten tullaan tähän oikeastaan jo viimeiseen kalvoon, eli HYTE sitten valtakunnallisessa arvioinnissa. Eli kuten tuossa jo aikaisemmin totesin, niin nyt on käynnissä tämän valtakunnallisen raportin valmistelu, ja tässä aikataulu on erittäin tiivis. Meillä pitää olla tämän kuun loppuun mennessä ja luonnos
valmiina ja sitä sitten vielä jalostetaan. Eli että se saadaan tämän vuoden puolella tehtyä ja myöskin tähän osioon tulee oma lukunsa hyteasioista ja joka kokoaa sitten yhteen tätä maakuntien hytetilannetta ja tarkastellaan myöskin soveltuvin osin sitten näitä aikasarjatietoja. Ja sitten se, mitä pidän tärkeänä, on, että nostetaan esiin niitä valtakunnallisesti merkittäviä hytekehittämishankkeita ja hyviä käytäntöjä, ja tätä vastaavaa tehdään myöskin näillä muilla tehtäväalueilla. Eli oikeastaan tässä oli se, mitä halusin nyt teille kertoa, ja vielä haluan korostaa, että tämä on ollut todella vielä harjoitus, ja varmasti sitten taas seuraavaa kierrosta ajatellen, niin edelleen niitä keskusteluja käydään niin STM kuin maakuntien kanssakin, että tätä prosessia saadaan edelleen hiottua ja niitä sisältöjä myöskin tarkastellaan. Ja esimerkiksi tässä nyt tämmöinen asia, että esimerkiksi järjestöjen rooli, sehän ei nyt näy täällä meidän THL:n arviointiraportissa, mutta nämä on asioita, joista varmasti tullaan nyt keskustelemaan sitä seuraavaa arviointikierrostakin ajatellen, että saataisiin sitä syvyyttä ehkä vielä nykyistä enemmän ja sitten, että millä rakenteella se seuraava raportti palvelisi parhaiten käyttäjään. Kiitämme Niina Knaapea erittäin kattavasta ja hyvästä puheenvuorosta ja aplodit seisten taas.